Jaana Sandström, te olette palanneet B. Helmiinan kanssa rikospaikalle Kouvolaan, missä B. Helmiina voitti ravikuningattaruuden Kouvolan edellisissä kuninkuusraveissa vuonna 2007. Nyt B. Helmiina on 25-vuotias. Mitä sille kuuluu? Helmiinalle kuuluu erittäin hyvää, että viettää vapaaherrattaren päiviä. Täysin saa tehdä mitä haluaa. Tallikaverit ja nyt kesällä on vierastama laidun kaverina. Silleen pikkasen temperamenttiin, yksin ei laidunna ja tulee aitauksista pois, jos ei ole kaveria. Ja kaikki hyvin. Kuinka Helmiina reagoi, kun palasi tänne raviradalle nyt monen vuoden jälkeen? Niin kuin kuvasta näkyy, niin hoitajalle tuli hiki, eli hän oli hyvin tosissaan. Helmiina ajatteli, että on ensin mailia, sitten 3100 metriä. Että kuninkuusravi sunnuntai selvästi. Kyllä. Nyt joutuu juoksemaan. Kyllä. Ja adrenaliinit oli ihan täysillä. Ei meinaa laskea kierrokset. No kuinka sen saa rauhoittumaan? Se autossa varmaan vielä vähän jännittää, kun mennään kotiin, mutta sitten kun pääsee kotiin, niin heti. Se on, heti palataan eri levelille. Kilpailijan luonne siis selvästi edelleen. Täysin. Täysin ja tietää, mistä on kysymys. Mitä tällainen hevonen merkitsee sulle? No tämähän on sellainen, eihän tällaisia saa enää, että se on ihana. Aika rasittavakin joskus, eli sitähän pitää kuitenkin hoitaa ihan niin kuin yhtä hevosta. Et eläkeläistä pitää seurata tarkasti, että mikä terveystilanne, mutta Helmiina on ollut tosi terve. Niin sille on ollut helppo, että hieno tyttö. Minkälaiset muistot jäi siitä 2007 kuningattaruudesta päällimmäisenä mieleen? No todella mahtavat, mutta se on hirveän stressaava. Se on niin kuin suosikkina, se on ihan painajainen, että joku menee pieleen ja että kaikki olisi hyvin. Ja sitä, se on niin kauan, kun on viimeisen matkan maalilinjan ylittänyt, niin kaikki on jännää. Yksi loppusuoran haparointi ja se on siinä. Ja sitten kun maalilinja on ylitetty, niin sit voi... Aika helpotus. Ja hirveä väsymys kaikilla. Se on jännittävä aika. Se on se etukäteen, niin ettei tulisi kipeäksi. Sitten lähtöradat ja kanssakilpailijat ja ihan kaikki. Se on todella... Raskas konsepti kaikille, jotka on mukana. Eli hevoselle kova koitos, mutta on myös taustavoima. Kyllä. Ja se, että kun hevonen ei saa aistia sitä, että siellä kukaan muu jännittäisi yhtään mitään. Tämä on vaan normi starttipäivä. Aivan. Mm. Ihana nähdä B. Helmiina näin hyvässä kunnossa. Joo, ja tavata jälleen täällä Kouvolassa. Kiitos teille haastattelusta ja kiitos. Oikein hyvää jatkoa Helmiinalle. Kiitos. Lähdetään kotiin.